Alpo Tiilikainen. Joo, tässä on Irvi Kaikkonen, hei. Päivää. Ne on täältä Helsingin isosta sairaalasta. Joo. Ja tuota, ylilääkäri. Niin. Ja tuota, syntymäaika on 040440. 040440. Mikä joo. Se vielä se sosiaaliturvatunnus siellä? 268 W. No niin. Ja minkälaista joo. Asiaa? Ihan tästä tuota, kun mullahan pidätettiin nytten tuota viime tilikaudelta. Mullahan pidätettiin perusprosenttia 39,5. Niin. Joo, niin kato tuota, ihan että olisiko tuota syytä nyt muuttaa. Ja onko tulot muuttunut? Ei niissä ole mitään, mutta mä ajattelin, että kun mä olisin muuttanut tuohon Annankadulle. Annankadulle? Niin. Kun siinä on paremmin saa happea, on korkeampia ne talot. Ja kato, kun siinä on parvekkeekin justiin maalattu, niin nythän se kannattaisi ostaa. Niin. Ja siinä on seinistä poistettu ne asbestilevyt, niin se ei käy tuonne keuhkoon niin pahasti. Joo. Ja, tota, ja meillähän on ollut tota, niin kuin yksityisellä puolella lääkäri, niin se alvihan oli 22. Pirkko. Hyvää bändi, muistatko? Sehän laulu sen, pysy aina pikkuveljenä, älä koskaan miehisty. En lisää meidän talon aikuisia halua. Hieno laulu, se on kyllä, se on siinä suomalaista jotakin, tiedätkö, sielun maisemaa. Mutta nyt täytyy sanoa, että tämä ei kyllä varsinaisesti vaikuta tähän veroprosenttiin. Tää. Että me piettäis tuo 39,5, mutta miten sitten se ylijäämä loppuvuodesta, tuleeko sinne mätkähtääkö? No siis, miten se viime vuonna kävi käyttö? No viime vuonna sain 400 € takaisin. No ei tässä periaatteessa se... Mutta tiedätkö, ne meni, kato, mikä auto sulla on? Mulla on tommonen ihan vaan Volkswagen Polo. No velipoillahan oli se kupla, kato, kun se sitä justiin nyt lähti entisöimään. Niin se soitti mulle, että voitko Irvi jelepata vähän, kun tuota, siihen piti saada helmapellit. Niin. Niin on helkatin kovat pellit, niin kuin ennen vanhan tehtiin hyvin pöltöi. Mielettömän hieno kato, ja se laittoi kuppiistuimet. Joo. Niin sille lähti lonkka tuota irti sieltä lonkka kupista. Lonkka? Niin. Niin. Niin siihen melkein kannattaisi nyt kyllä joku pepantteeni tai joku. Ja mihin? Siihen lonkkaan. Eikö ja. Aika hauska ajatus? No mutta tämä ei jotenkin tähän verotukseen tunnu liittyvän mitenkään. Eikä sen mielessä. Tarttekaan liittyä. Ottakaa ihan rauhasti ja lomaa pitääkään. Ai lomaa? Lomaa. Paljon tarvit? No kyllä, tietysti jos 2 viikkoa saisi... 2 viikkoa? Niin. Hengitättekö itse? Kyllä. Sen 2 viikon ajan? Joo. Hyvä. Pysytään rauhallisena. Minä tuon tämän paperin, kun mä pääsen tuossa kuuen paikkeilla lähtemään. No voidaan me sitten katsoa sitä veroprosenttiakin, jos tämmöinen järjestyy. Nimenomaan, kato tuota, puotat pikkusen sitä. Kyllä me puotetaan, joo. Näistähän sovitaan. Kyllä. Joo. Tämä meni hyvin nyt. Tämä oli tota, niin, lisää näitä puheluita maailmaan, niin ihmiset pelastuu. Näin on. Joo, hei vaan. Hei. 2 viikkoa ja annetaan ilman laskutusta.